No, morjesta vaan ja oikein paljon tervetuloa uuden CSGO-videon pariin. Mennään pelaamaan taas yksi lyhyt komppimatsi, ei kai siinä. Kaksi videota ollaan tehty nyt viimeisen parin viikon sisään ja ajattelin, että pistäänpä tuosta uutta tulille ja jälleen kerran short matsia. Olisikohan sitä Inferno OP Nuke Dusti, koska nyt ollaan Mirage ja Train pelattu, niin toi voisi olla se meidän tämän päivän map pooli. Mennään katsomaan, että miten se CS sujuu. Mä en oikeastaan nyt taas oo sen viime videon jälkeen CS pelannut muuta kuin ehkä yhden tai kaksi kertaa käynyt deathmatchia vähän pelaamassa. Tämä on aika sellainen kasuaalipeli. Ei sillä tule oikeastaan paljon just pelattua muuta kuin videolla. Niin, ei sitä sillä vapaa-ajalla muuten oikein enää tule. Paitsi just, jos ei kuvaa video, niin en mä sillä hirveästi muutenkaan mitään pelaajille oikeastaan. Niin, no eikö siinä. Mä nyt lässytän tästä taas ihan omia, niin heittäkää tässä vaikka videolle tykkäystä. Meikäläiseltähän pyydettiin viime CSGO-videon kommenteissa, että mä pelasin vertikoa tai ansienttia, niin sanotaan näin, että jos tää video saa, paljon mä uskaltaisin tältä videolta pyytää, koska nämä CS-videot ei ole kuitenkaan silloin niin katottuja, koska mulla on FIFA-yleisö. Jos tää video saa 50 tykkäystä, niin seuraava CSGO-video on joko vertikoa tai ansienttia. Mä teen tämmösen diilin. Inferno sieltä tulee. Tää on meikäläiselle ihan mukava kartta pelata. Katsotaan, miten kulkee, jos tää matsi tästä alkaa, niin kuin olettaisin, että alkaa. Katsotaan, miten käy. Kyllä se alkaa. Mennään katsomaan, miten pärjätään Infernossa. Tää on kyllä sillain niin kuin... Tätä on ainakin kiva katsoa, tätä Infernoa yleensä, kun tätä pro-pelaajat pelaa. Itse ei ehkä ole sillain niin paras täällä, mutta on tää ihan jees. Mutta ei kai siinä. Mennään katsomaan, mitä peli toi tullessaan. Mähin taas tässä sattumaan pienen varmupin tässä näin, koska mitään muuta mä en ole varmupannut tästä, vaan suoraan totta kai peliin. Ja toivottavasti nyt olisi omat sillä ihan niin kuin siedettävät. Viime videollahan omat oli vähän mitä oli. Että katsotaan, miten käy tuuri siinä tällä kertaa. Tästä sitä mennään. Ihan hyvä varmuppi. 10.02. Varmuppeto. Ai niin, mulla ei varmaan mikrofoni muuten ole toiminnassa. Voi, mä nyt vasta tajusin. Hello. Veikkaa, että mun mikrofoni on toiminnassa, koska mä en oo tehnyt sitä pikku kikkaa. Tää mun PC... Rupee vähän harmittaa. Koska mä veikkaan, että toi ei oo toiminnassa. Koska en muistanut tehdä yhtä pikku säätöä tässä. Mitäkö me tehdään, en mä tiedä. Kai mä levittään tänne banaaniin ja katsotaan. Tulisiko vihu haastumaan, ei tule. Oi, burstila siitä ottaa Jormelina entry, mutta nyt sitten meillä vaan käy tässä vähän huonosti. Can you take bomb back to? Ei oo saanut jättää bongia tonne noin, koska nyt vihulla on se hallussa. Se jätettiin sinne ja siinä kävi sitten näin. No, nyt näin. Ei siinä ole. Omattaa Dessun ja Valon. Joo. Mä tiedä, kai tässä jonkun pienen pistoolin voi ottaa ja mennä tekemään jotain pelityksiä jonnekin päin. Midin en kyllä lähde haastamaan, sieltä tulee luikauksella naamaa. Kaivetaan tämmönen talopelitys sitten meiltä. F1. Mit? Oho, Chaivupiikki ottaa sieltä parit, mutta sit se on valitettavasti yksin menossa tonne, niin... Ai. Ihan ok ekolainen. Ja nyt saadaan sitten AK:t lapaseen. Ai moli banana. Lähdetään katsomaan. Saataisiko jotain tehtyä nytte.
Murotsi haluaa timeouttia. Moni banaan purple. Yes. Mä veikkaan, että mulla ei mikki toimi, koska mä sanoin ton infon joku aika sitten, mutta siihen ei reagoitu mitenkään. Okay, on from me day. I will sit in. Okay. Go plant, go plant. Blue, blue, faster, fast. Ai! Nyt on tehty pieni kikkailu, nyt sen mikin pitäisi toimia. Tää... No, mä tiedän mitä mun pitäisi tehdä, että tämä ongelma ei toistuisi enää, mutta kun mä vaan en tee sitä, niin... Tää on omaa hölmöyttä, mutta onneksi tässä tulee tää technical timeout. Is it working now? Noni, nyt se toimii. Nyt se toimii, jotenka sit voidaan jatkaa pelityksiä. Siitä saatiin ihan hyvä kierrosvoitto. Ja tota... Vähän oli toi mun haasto tonne CT, oli vähän liian iso konfidenssi, että joo, kyllä mä nyt tuon voitan tosta, ei mitään hätää. Vaikka mä mitään voittanut. Oi, sieltä tulee kamat banaani. Ai. Jaha. Tämmönen tilanne. One banana. Mä oon vähän jumissa täällä valitettavasti. Momenttia siitä. Siitä vähän momenttia. Mennään katsomaan. One side. Valkoinen. Murotsi ottaa iso. Library. One or two guys. Wait, I will my film. Miksi? Kaveri tulee negevillä tosta noin leveäksi. Ois vaan pitänyt odottaa, kun oma sanoi, että se tulee tuota flankkiin omissa valoissa. Nice. Ei. Omissa valoissa. Murotsi heitti valo sinne. Oman naamalle. Oi voi. Hetkonen. Ekofragit tarjolla. Banana, come on. Se oli semmonen kierros, vihulla ei ollut mashia, niin ne yritti tommoista kikkailua. Mutta onneksi saadaan siitä puhdas kierros, kukaan ei meiltä jäänyt niin sanotusti, niin se oli ihan hyvä. Meikäkin halusin päästä tähän fragikerhoon mukaan, 1-1-4 ei ole niin hyvä fiilis tällä hetkellä, vähän sama kuin vihun savelyyllä. Niin ei oikein ole vielä lähtenyt, vähän tässä kädet jäässä ja... Mitä muuta selityksiä niitä onkaan. Tästä näin pistän nyt se poltto sinne banaan, jotain se haltuun. Tää on tää meikäläisen semmonen poltto siihen sitten. Mutta täällä sitä ollaan jo autolla. I smoke coffee. One on site, at least. Meniköhän tää savu nyt oikein, en tiedä. Meillä on vissiin kahdet savut siellä, niin... Semmonen. Siinä meinas käydä hassusti. Missäkö se mun polttoa? Mullahan oli molotovikin jossain kohtaa. Mä oon. Läsnäpänä. Coffins. Nice. Banana. Nyt vaan pitää treidata Jormeliin. Headshot. Nice. Mulla ei ollut tossa mitään muuta tehtävää, kun jos toi saveli olisi saanut Jormeliina tosta, niin olisi pitänyt vaan treidata se. Eli Tei push banana. Oi, piru. Totta kai mulla oli vielä pommi siinä. Tää on todella huono juttu. Nice. Yellow can you take one? Tää
I watch. Mä ajattelin, että joo, jätetään tuo pommi tohon, ja sit mä kuulin, että sieltä tulee jo kaveri. Ei taas niinku, en odottanut tommosta vihulta. Mites tää savu meni, oisko se ollut tommonen? Kutaa kuinkin. Niin, vaikka mulla on. One city. Ai ei ei, kun en mä voita näitä dueleitakaan ollenkaan. Tää oli kyllä vähän ehkä huono exe, kun mä ajattelin, että jos mä pääsin sinne CT:hen ja saisin sieltä yhden, niin me saatais siitä tehtyä pelityksiä, mutta omilla vähän kestää ja oli vähän ehkä huono exe, kuten nyt. Mutta en mä tiedä, mun olisi pitänyt saada toi CT-pelaaja. Sitten pitäisi päästä täältä ykköskerrosta pois. Katsotaan onnistuuko. Mä oon varmaan A-pelaaja, se on se yleensä meikäläisen paikka täällä Infernossa. Otetaan sakset, otetaan naatti midi ja siitä isot damaget sinne niin ja vihu puskee B:lle. Ja sitten otetaan retakeillä ja näin. Eiköhän se näin mene kutakuinkin. Dual beretat. Nyt on pakko arvostaa. Chaivu piikki ottaa pelityksiä. Ja sillä on sama idea kuin mulla. Thanks for block. Second hit. Yeah, they're coming. Absent second. One boiler. Näin omat hoitaa. Ei mun tarvitse tehdä mitään, omat vaan tuhoa täällä. To meet. To meet. Pidä tämä pieni. Ai, kai se näki mun pään sitten tosta. Saveli yllä riitti vihulla. Se ei jaksanut enää pelata. En mä tiedä, kai mun pää näkyy tosta positiosta. Mä en ollut ihan varma. Sitä mä mietin tossa, että näkyy kun mun pää tosta. Sen takia mä menin lähemmäksi sitä boksia, mutta good job. Se oli vähän tossa meikäläisellä arvailun, että onkohan tää nyt hyvä positio. Halusin vaan pitkittää sitä, että just omat pääsee kääntämään ja saadaan kaikki jätkät sinne. Niinhän me saatiin, että ei siinä omat hoiti homma hyvin loppuun. Ja mä otin oman osani tällä kierroksella vihdoin viimein. Kaksi fragia siihen. Se naatti taisi olla ihan hyvin ajoitettu. Nyt mä en tätä polttoa käytä heti. Mä tykkään yleensä pistää joko naatin tai polton tonne syvälle rampille, mutta Second, mid, second. Jep. Many ups, at least two. Nice. One more kitty. I'm watching apps. Okay. Näin. Good job. Hyvä kiesi taas siitä ja ja. Hyvältä näyttää. Tätä nyt periaatteessa ei enää voi hävitä. 8-3. Vihu on ollut aika jaloissa, mutta hei, siis ei nyt sen takia ole jaloissa, että meikällä olisi ollut mitenkään huikea, vaan siis omat on ollut vaan hyviä, omat on servulla, ja näin päin pois. Chaivu piikkikin ihan mörkö pelaaja. Dual peretat pislalla, ei tunnu missään, kaveri tuhoaa. Ja tää on tähän. Ai. Vihu ottaa entryn siitä. Mä otan vaan ton mukaan, ja one shot. Let's say. Yeah, go back. Ei, piru, one bit. He took every bit. Ai. Missasin siinä parikin shotteja, mitkä olisi ehkä pitänyt osua. Mutta katsotaan, omat voi ihan hyvin klutsata, omillaan kyllä konfidenssi korkealla. Mitä tekee kannet? En tiedä. Hyvin mielenkiintoinen pelittely. Ja pitissä taitaa olla viimeinen bossin kanssa.
etenemis savu siihen ja se on peli siinä, me voitettiin. Vai? Nice try, my bad. Mit? Ai, kun en ollut sit kuitenkaan valmiina, vaikka mä ajattelin, että joo, nyt palataan tästä pitoa, jos tuosta kävelee joku, niin se on siinä, mutta mä sit kuitenkaan ollut valmiina, sit menin vaan ränkyttämiseksi. Mit? Ai. Yeah, bombs going away. I saw only one. Meillä ei ole saksia, niin se on ainoa ongelma tässä oikeestaan. Tää Carspengin flankki on muuten hyvä, mutta kun meillä ei ole saksia, niin tässä vaan loppuu aika keski. Valitettavasti. Vastat. Ai. Se meni siinä. Peru. Ei oo aikaa. Ei vaan taitaa muuten olla aikaa. Tai on hyvin aikaa. Good job guys. Se oli ihan hyvä pelitys. Omat oli hyviä, ei siinä siis. Mä oon vähän pettynyt omaan suoritukseen, jos totta puhutaan. Ja mä oon itse asiassa niin pettynyt, että me mennään toiseen peliin. Kyllä, kaksi peliä yhteen jaksoon. Ja otetaan toi Mirake nyt tohon map pooliin. Otetaan Mirake map pooliin, koska jos totta puhutaan, niin just nyt tällä aiemmilla ei ole niin fiilis mennä pelaamaan esimerkiksi Overpassia, koska Overpass on karttana vähän semmonen, ja oikeastaan Nukessa sama homma, että niitä on ihan hauska pelata, niitä on hauska katsoa, mutta siellä tulee Nuke, okei. Täytyy olla aimi sillä niin kuin tikissä, koska mä en ainakaan itse sillä tiedä semmoisia mitään hyviä taktisia vetoja niinkään täällä näissä kartoissa. Että nämä on silloin strategisesti hiukan hankalempia karttoja. Niin sen takia Aimi nousee vähän sitten ehkä isompaa roolia vielä mitä yleensä. Ja Nukemat sitä jotakin peruuntua, joo. Kun ei ihmisiä kiinnostunutkaan Nuken pelaaminen, mutta... Dusty. Tää on sitten taas semmoinen perusvanha. Kuinka monta vuotta tämä kartta on ollut CSS? Aika monta vuotta. Tämä on semmoinen ikivanha herkku. Tästäkin löytyy meikäläisen YouTube-kanavalla ainakin 2 videota vissiin Dustista. Mutta onko niin, että Dustikin jää pelaamatta? Eikä ihmiset vaan dotkeen, ne haluaa pelata Mirakeen. Niillä on mappi olisi kaikki valittanut, mutta ne haluaa pelata vain Mirakeen. Olisiko tämä semmoinen keissi? Ei haluta Dustia, ei haluta Nukea, ei haluta muita. Se on Mirake. OP, se on OP, okei. No niin, nyt sitten. Toivotaan, että omat osaa overpassia. Toivotaan, että vihut ei osaa overpassia. Ja toivotaan, että nyt osuisi vähän paremmin. Ei tässä oikeastaan muu auta. Tästä se matchi alkaa. Tero alku, jotenka saa nähdä miten käy. Hello. Let's mennään ja katsotaan, että mitä tästä tulee. Kuka meistä ei ota kamo, jotenka ehkä mä otan sitten jonkinnäköiset. Mä en kyllä hirveästi osaa, mä otan B-le, mä saan Heveni-savun ja polton tynnyreille. Mut siinäpä se on. Ja en mä tiedä kaapa, me mennään B-le, tämmönen splitti. I'll smoke Heaven. One more. I need help. I'm inside. Jaa, mä oon noin syvällä jo. Eipä tossa. Oli vähän huono execute ja vihulla annettiin liikaa aikaa. Vihulla annettiin liikaa aikaa tossa. Siitä ei pääse mihinkään.
Katsotaan saisiko plantit, se olisi ihan jees. Saadaan plantti. Tää on ihan tupla V meillä. Ihan ok, ihan ok. Saadaan plantti ja yksi ase tuolta pois. Niin se on ihan jees. Olisikohan se, olisiko se bossilla vaan sen meitsille? No, on. Kattokaapa näitä pelauksia sitten. Tästä sitä mennään. One more long. Let's get it together. Nice. Oh fuck. Minut oli tullut aika syvälle tänne näin. Why is AVP? AVP dead. Nice. So, out behind that fucking toilet now. Yep. Aaaa. Oh. Multa huono poltto, multa huono valo, multa huono movementti. Ja se kaatuu siihen, toi menee mun piikkiin. Toi menee mun piikkiin, siinä meni taas kunnon häröily CS:ksi. Otettiin siitä kaksi fragia, oli hyvä fiilis. Ja sit mennään ja heitellään vähän miten sattuu kaikki. Katsotaan, että saataisiko nyt jotain pelityksiä tehtyä jossain. En mä tiedä, ei oikein tarvitse kellään olla idea, että ne tässä pitäisi yrittää. Fuck me. Nice. Short one. Se olikin. Klaisi oli valmiina. Se oli valmiina. Nyt täytyis vaan haastaa. Noni, näin. P on auki, aivan varmasti. Yksi tulee kohta konnusta selkää ja toinen tulee jostain Heavenista tai... Tai sit se on tossa, okei. Klaisi painel... Ei kun niitä oli tää mutkapelaaja aivan. Joo joo. Se oli jäänyt roikkumaan sit kuitenkin tonne P:lle päin. No. Nyt täytyis sit alkaa ottaa kierroksia. 4-0 tilanne. Nyt täytyis pari kerrosta ottaa kyllä ehdottomasti tästä. Edes se kaksi tarvittais. Et meillä olisi joku chanssi tässä. Tässä touhussa. Condit. Maybe fountain somewhere. I can flash you out, man. Be careful. Yeah. I smoke heaven. One water. He's peeking you. Nice. I check connector. Not heaven. I guess he... Yeah, he's saving. We should too. Run, guys. Siitä saadaan yksi kierros, se on ihan jees. Ai ai. Oma jäi. No, ei siinä rahatilanne on ihan ok. Ei oo hätää, mutta nyt saatiin se eka kierros. Nyt toivottavasti saatais vielä ainakin toinen. Ainakin toinen, niin se on ihan jees. Ei olisi ihan katastrofi tää teropuoli, koska tää kartta on hiukan haastava. Fuck me. One long. Täälläkin konnussa yksi. This guy is so lucky. Aha, no. Nyt ei oo meitsille sit daimi enää oikein tikkarissa. En osunut tarpeeksi hyvin. Tuohon konnaan ja osuin joo, mutta se nyt oli aika helppo, se juoksi sieltä
pääkolmantena, se oikein tiennyt missä mä olen, mutta tota... mun olisi pitänyt saada siitä palloilta se yksi ja toi... Okei. Okay. Just kill fucking everybody. Siinä meni vähän tosiaan... Tai oikeastaan koko pelin on ollut siitä, että me mennään vähän... Mennään vähän tota noin niin... eri paikoissa karttaa sillä lailla, että tota... Se vaan jostain, en tiedä... Jaa, no... Can we kill this guy? What the fuck? Se oli semmonen kierros. Ehkä kaikki keskittyi liikaa tohon tynnyripelaajaan. Ja tota, jäi toi silta vähän huomioimatta. Se meni ehkä vähän siinä. Fatti again. Nyt täytyy kyllä saada tää... Nyt täytyy saada tää kierros, tää olisi tärkeä. Short one. Shot two, shot two. Ai. Katsotaan, pystyykö omat klutsaamaan. Tieron antaa sieltä kyllä semmosta, että huh. En mä tiedä, että oli vähän vaikea puolikas. Tota, tosiaan tossakin kierroksella, niin kuin Flueni otti huomioon, niin tota, sanotaan, että mennään tuonne nopeasti taas B:lle, niin kakson longilla. Et tota, vähän vaikea, kun tota ei mennä kimpassa. Eikä oikein tiedetä, mitä niin kuin yritettäisiin. Ei ole sillä niin kuin pelisuunnitelmaa edes oikeastaan, niin se vähän vaikeuttaa. Mutta no, nyt sitten vaan. Nyt sitten tämä täytyisi voittaa tämä kierros. Et tota, jos tämä kierros hävitään, niin sitten menee tota vaikeaksi. Tämän pelin kanssa, ja Flueni afkaa, tää on paha homma, täytyy kyllä mennä B:lle jelppaa. Koska nyt jos vihut tulee B:lle, niin se on vähän liian ilmanen niille. What the fuck? Nää, siis se oli B. Se oli B, niin kuin mä arvelinkin, mutta tota, sitten taas kun tuolta tulee selkään yksi, niin tota, vihut on kyllä vaan jossu meidän ylitte tässä kartassa. Ja nyt sitten täytyisi ottaa tästä näin semmonen massiivinen kierrosvoitto, joka en tiedä miten tää tulee tapahtumaan. Meidän osto on vähän nihkeä ja tota, no ei siinä, me yritetään. Ehkä mä vedän tosta Dessulla leveäks monsteriin ja... Ehkä se sillä lähtee. Now they're gonna fucking kill me. Näin, siitä hyvällä yhteispelillä otetaan pari. Ei oo totta. Osuin siihen vielä. Nice. Good job. Osuin siihen vieläpä, mutta ei valitettavasti jäänyt. Mutta saadaan kierrosvoitto, se on tärkeää. Nyt meidän rahatilanne vaan on todella, todella huono. Mä nyt joudun menemään varmaan ilman pääarmoria tässä. Saada edes famasi. Ei sekään nyt mikään kovin kummonen ole, mutta edes se. Okei, ja tota, joo. Pelitykset vähän nämä muuttuu. Mä teen tämmöisen pienen pelityksen tästä itse tuohon savuun, ja tota... One and two, it's ready. Yeah, I think they're going A.
Ja steps banana. And one was long. Se on vai, jos ne vielä kääntää B:lle, niin sit on ikävä tilanne. Ah, tule. Ai ai, se taisi olla siinä. Ne on varmaan kuullut, mutta ne tietää missä mä olen, niin ne tulee hakemaan mut kyllä täältä. Siinä kyllä saatiin nyt kyllä melkoinen läksytys tuolla overpassissa. No ei siinä. Saatiin videolle voitto, saatiin yksi murskahäviö. Niin eiköhän tähän ole hyvä lopettaa. Kiitoksia paljon videon katsomisesta. Ja tosiaan, jos tälle videolle tulee 50 tykkäystä, niin seuraava video on joko Vertigo tai Ancient pelaukset. Mutta kiitoksia paljon tämän katsomisesta. Ensi videoon mun puolestaan. Morjes!